Joo, morjesta. Nyt aletaankin taas mopedin kimppuun. Eli tähän näin nyt tarvittais tänne toiseen laukkuun niin niputtaa sähkö, toi kontrolleri ja akku. Eli meillä on akku on tuossa, sitten on kontrolleri, sitten on erinäisiä, tässä on iso kasa liittimiä. Ja sitten meillä on kaasukahva, missä on myöskin virtakatkaisija sekä akkumittari, jarrukatkaisijoita, jotain pedal assist systeemeitä. Ja näistä pitää sitten niputtaa sellainen järjestelmä, missä sitten toimisi tästä peukalakaasusta ilman sitä polkimien toimintaa. Eli ensinnä koitetaan tuolla tavallisella kaasulla tällä liittymällä tehdään tuohon akkuliitin näihin johdonpäihin. Mulla on täältä muutamat näitä liittimiä. Käy sama mikä tässä oli. Ja koitetaan saada tuo rengas pyörimään nyt ensin näillä vermeillä. Ja sitten kun nämä on todettu toimiviksi, niin sitten voidaan alkaa virittämään tuota peukalakaasua toimimaan. No niin, nyt meillä on akku kytketty kontrolleriin ja kontrollerista menee piuhat tuonne eturenkaaseen. Ja sitten on kontrolleriin myöskin tämä kaasukahva. Ja tästä kun me laitetaan kaasukahva tuosta päälle, se kertoo, että akku on puolillaan. Ja tästä kun aletaan kiertämään, niin etupyörä lähti sutimaan saman tien. Jees. Eli meillä laitteet toimii. Ja nyt me tarvitaan tää kaasukahva muuttaa niin, että se toimii tällä peukalakaasulla. Me joudutaan varmasti jonkunnäköinen virtakytkin tähän rakentamaan johonkin muuhun paikkaan, koska tätä ei tulla jättämään tähän käyttöön. Meidän pitää tästä liittimestä nyt löytää noin kaasukahvan karvat ja virtakytkimen karva. Ja sitten tähän tulee vielä toi akun tila, niin sekin on joku näistä. Onneksi meillä on netti käytössä, sieltä löytyy kohtalaisen hyvin näitä kaavioita. Ja tässä kaaviossa meillä sattuu olemaan ihan oikeat värit. Eli näiden värien mukaan, kun me tehdään kytkennät, niin meillä pitäisi saada täältä kahvan tilalle toi peukalokaasu. No niin, nyt mä nappasin sen vanhan johdon tämän kahvan, missä se tuo? Kahvan, niin tästä johdon poikki ja liitin siihen pari tällaista kiinamallista liitintä. Toiseen mä laitoin virtakatkaisijalle, eli siellä on ihan, no tällä hetkellä katkaisijaa ei ole, eli virrat menee päälle kun nää laittaa yhteen. Ja toisesta lähtee sitten johto tänne peukalokaasulle. Ja tästä kun nyt painaa, niin alkaa pyörä pyörimään. Elikkä nyt meillä on
virrat pois päältä, ei tapahdu mitään. Eli nyt meillä on kaikki osat tiedossa, että ne toimii. Niin nyt me voidaan oikeastaan jatkaa tästä niin, että ne ylettää kaikki tänne salkkuun asti. Noin, nyt on johdot jatkettu. Näihin muihinkin on laitettu vähän lisää johdonpätkää väliin. Ja kontrolleri, se on pultattu tonne. Akku on tuolla alapuolella, tuossa kontrollerin alla. Siitä ei paljon tästä näy. Se on tuossa samassa laukussa. Ja nyt pitää vielä noi johdotukset ruuvailla auki. Ne pitää johdottaa täältä tuolta takaa kulkemaan, että se menee täältä. Ja sitten tonne runkopalkin alle. Mutta siirretään ne sinne ja katsotaan sitten, mitä seuraavaksi. Siinä nyt alkaa olla johdot piilotettu. Eli täällä meillä nyt on akku ja kontrolleri ja sitten noita isokasa liittimiä. Siitä ne lähtee tosta iskarin takaa. Puikkaa tonne kopan sisään. Tää koppaa vielä vaan tuolla kahdella ruuvilla kiinni. Ja ne täällä sitten näkyisikö se täältä tuolta ylhäältä puikkaa ja menee tuota toista reunaa pitkin ales. Ja täältä sitten tuohon kun saadaan pultti kiinni, tää painuu runkoon kiinni. Tähän pitää tehdä vielä jonkunnäköinen suojapelti. Sitten kun saadaan kone paikalle, niin tehdään siihen samalla sen moottorin. No se, mikä se yleensä on siinä Jupiterissa tässä näin sellainen suojapelti, niin sellainen laitetaan tohon. Noin menee sen taakse piiloon. Sitten menee tänne tämän pellin taakse tonne tankin sisään. Siellä on iso kieppi johtoja. Näkyisikö ne täältä? Vähän heikosti. Mut siellä on edestakaisin iso kieppi johto ja siellä on vähän löysiä. Ja siitä ne sitten jatkaa tuolta tankin takaa koukkaa. Tosta toinen lähtee tonne kaasukahvalle ja toinen putkaa sitten tonne moottorille. Eli nyt kun tuolta laitetaan batteriliitin kiinni, eli tämä, niin tästä alkaa kaasupedaalista etupyörä pyörimään. Ja mä huomasin tuossa, kun sitten testi pyöritteli, että tuo pikkasen jossain kohtaa pompottaa, niin se oli tuo päällimmäinen kumi, ei ollut yhdestä kohtaa ihan pompannut tuonne vanteelle. Eli todennäköisesti, kun sillä päästään ajamaan, saadaan paine päälle, niin se matka tasottuu. Eli tällä viikolla me ei nyt enempää saatu aikaiseksi, mutta onhan meillä nyt jo sähköt tulee takaloosterista etupyörään asti. Ensi kerralla varmaan Aki pääsee itse mukaan, niin laitetaan toi moottori paikalleen. Ja varmaan pientä tankin maalaamista. Ja täällä on vähän peltien joutu tekemään pikkasia kopistelutöitä, niin niiden paikkamaalauksia ja sen sellaisia. Mutta se on sitten ensi kerralla. Siihen asti pysykää terveinä, se on morjens.